Tässä on hallipallo. Normaali, mitä tuolta hallin tai tuolta pallotineesta löytyy. Suuri ero mitä näissä on niin sanottu lyhyt ote. Eli porattu, että jokaiselle henkilölle sopii omaa käteen. Eli kun laittaa pallo käteen, peukalo pohjaa ja sormet menee siis toiseen niveleen saakka syvälle. Eli niin sanottu lyhyt ote, jossa menee kaikki sormet mahdollisimman syvälle. Sitten kun porataan itselleen uusi pallo, oman käden mukaan, niin näihin porataan niin sanottu pitkä ote. Eli pallossa kun porataan, niin menee ekaan niveleen, ei mene enää toiseen niveleen, kun sormessa on nämä kaksi niveltä. Lyhkäisellä otteella ei saa palloa paljon pyörimään, mutta se pystyy pitämään kädessä kiinni. Sitten kun tehdään pitkä ote, niin täällä mahdollistetaan se, että kun pallo lähtee kädestä irti, niin se saadaan mahdollisimman hyvin pyörimään eteenpäin. Ja tällä saadaan se palloon tarvittava kierre aikaiseksi, jotta se saataisiin se kierre toteutumaan sen radan päässä. Hallin pallot täyttä muovia, niissä ei ole mitään painolahtaa sisällä. Ja sitten taas reaktiivipallot, niin niissä on painolahtaa ja sitten pintamateriaalia erilaista, niin sillä saadaan sitä kierrettä, kun se pyörii. Eli suurimpana yllätyksenä tulee, kun tehdään oma pallo ekaa kertaa, niin vaihdetaan lyhyt ote pitkäotteeseen, mikä tuntuu aluksi vähän vaikealta. Vähän erilaisen käteen, sormet on vähän väsyä, mutta tää on paljon pitkäkestoisempi ja ystävällisempi omalle kädelle, kun saadaan heitettyä mahdollisimman pitkällä otteella, olla se kämmen tuossa pallon päällä. Tehdään joukolle oma keilapallo ja katsotaan mitä löytyy hyllyt semmoista mitä Jouko haluaa. Katsotaan minkälaista palloa itsellesi. No, edellinen pallo oli vähän semmonen, että tuli loppu turhan lujaa. Eli vähän maltillisempi se loppu. Joo. Semmonen rauhallisempaa palloa. Rauhallisempi pallo. Et saa kyllä olla periaate niin, että se siellä perässä vasta koukkaa, mutta vähän vähemmän kuin viimeksi. Joo. Ja sit sulla oli 15 lypsiä palloa. Joo, kyllä. Right. Eli rauhallisempaa palloa. Sitten tossa, jos mitä hyllys on valmiina, sit tossa on yksi on hammerispikki, toi yksi rauhallinen pallo. Sitten on scoutti, mikä on vähän värikkäämpää palloa, ja sitten on muuta motiivin askentti, mikä on vähän vielä värikkäämpi pallo. Niissä on niinku ne, mitkä tekee kaikista rauhallisempaa liikkeet tällä hetkellä, niissä on suhteellisen yksinkertainen painolahta. Kaikki on suhteellisen samantyylisiä ominaisuuksia, tai niistä saadaan tehty rauhallinen pallo erilaisia porauksia. Onko joku mikä miellyttää vähän eniten silmää? Ei sillä ole merkitystä. Mä luotan siihen, että sä teet mulle se valinnan, että mikä sun mielestä on semmonen, mikä mulle sopisi. Se kannattaa tehdäpäs. Tehdään tästä sitten sulle pallo. Ottaa hammerin spikki. Sulla on tehty joskus aikoinaan pallo vai? Joo. Kauan aikaisesti. Mitä taas sit sun käsi uusiksi? Eli oot sä oikein vai vasenkätinen? Oikein. Laita käsi tolleen. Katsotaan missä sulla on toi ensimmäisen eka ja tokan nivelen väli. Eli tohon tulee pikkuviiva. Sitten peukalo tonne sisälle. Sitten pidä käden ihan rentaa. Eli toi pitää mennä pohjaan tonne. Niin sulla on 4 tuumaa 1/8. Sitten käsi tälleen vielä. Eli kun huomaa, niin sulla on toi toinen niveli vähän pidempi kuin toi toisen keskialue, eli sulla on nimet paljon pidemmällä välillä. Sitten kuinka hyvin sä saat taivutettua sun sormenpäät tänne niveliin, eli saat sä taipuuks hyvin? Ei me ihan sinne, eli avataan sormenpäitä vähän enemmän auki. Katsotaan peukalo koko, laita peukalo pystyy. Eli toi terä on vähän parempi, eli 61. Sitten ota mun rannesta tälleen, ei tarvitse puristaa. Eli sulla menee peukalo vähän sisäänpäin, mutta muuten pysyy suorassa. Peukalo suhteellisen suoras, mutta tehty suhteellisen nopeasti. Eli nyt saatiin mitattua käsiä, että millä perusteella tehdään pallo. Sitten sä haluaisit pallosta mahdollisimman rauhallista. Ei kauhean rauhallista, mutta rauhallisempaa kuin edellinen. Joo. Pystyy tekemään tämmösen irrotettavan appiin, oman peukalo, tyhjä, sitten siinä on tehty reikä. Sitten kun on monta palloa, niin pystyy laittamaan sen tapin tonne ja kiinni, siinä on peukaloreikä. Kuori, tai tää mikä pinta on, sitten on toi sitä laippaa-aineesta ja sitten sitä oranssi sieltä, niin se on sitä painolahtaa. Ja nyt siinä on peukalo tehty. Ja toi menee tohon ekaan niveleen hyvin. Koitas tuossa nimetä tää katoa.
Sitten otas käsi niinku tämmöiseen asentoon. Eli sit nähdään meneekö se siihen ekaan niveleen asti. Eli ei mene. Ei mene. Sitten vaihdetaan isompaa. Kyllä se melkein tää. Joo. Raskain pallo mitä tehdään on 16 lipsiä, mikä painaa 7,2,5 ja 7,257 kiloa. Ja kevyin pallo mitä valmistetaan 6 lipsiä, mikä on just 2,7 kiloa. Tää raskaampi pallo on, niin se helpommin se vie noita keiloja tuolta. Eli keilo lähtee liikkumaan ja se ei väistä niitä keiloja lainkaan. Niin mitä kevyempi pallo, niin se tekee keilaan osuessa semmoista pientä sivuttaisliikettä, mitä pallon painolla yritetään minimoida, ettei se tekisi sivuttaisliikettä. Kun keila itse sinänsä painaa 1,6 kiloa. Eli tää pallo on nyt valmis. Siinä on tehty keskikriivi, nimetön, peukalo. Ja jotta tää pallo on laillinen, niin tehtiin pieni tasapainoreikä, että saatiin painoa toiselta puolelta pois. Lain mukaan tässä pallossa saa olla yhteensä 12 reikää. Eli jokaiseen sormeen, eli ihmisellä on 5 sormea, niin jokaisen sormeen voi tehdä reijän. Eli nimet tonne etusormeen ja pikkurilliin kanssa. Ja jokaiseen niihin reikään saa myös tehdä pienen ilmareijän, eli tehdä pikkureikä tuolta sivuun ja mennä sinne pohjalle, että se ilmaa sen. Ja sit niitä, eli siinä on nyt 10 reikää. Sitten saa olla 1 tasapainoreikä, mitä ei käytä. Plus sitten jos pallo jossain punnitaan, niin siihen tulee pieni reikä myös päälle. Eli palloon silloin tulee 12 reikää yhteensä. Mutta semmosia palloja ei kenelläkään ole mun tietääkseni, mutta lain mukaan saa olla 12 reikää. Mutta tuo pallo on nyt valmis.